No niin, terve vaan kaikille. Pitää laittaa vähän äänimpä päälle. Niin, minä oon Pervo ja minä pelaan Minecraftia. Yllätys, yllätys. Ja Minecraftin lagaa. Ihme homo paskaa. Hajoo. Noin. Niin, tosiaan jatketaan tähän Minecraftia. Tämä on osa 3, muistaakseni noin. Noin, osa 3. Ja mä en yhtä muista, missä me viimeksi oltiin tai missä me oltaan. Tai minne me olisi pitänyt mennä. Mulla on ironia ilmeisesti ainakin tuolla inventorissa, että käymme katselemassa, mitä täällä nyt oikein niinku on tapahtunut. Tosiaan mulla on texturepäkki päällä. Misas realistic texturepäkki. En mä tiedä, mä vaan itse tykkään tästä jostain syystä. Jotenkin iski vain minuun tämä texturepäkki. Mutta kuitenkin... Eikö mä sen ihan tähän ylös? Taisinpa minä tähän. Koska mä oon kuitenkin minun miekkaa laita ihan perunoiksi tuosta jutusta nyt. Noin, niin tosiaan taisi olla tuo perunnumuussivideo, se 300 subaajan spesiaali, taisi olla aika mukavaa, tai no mukavaa katseltavaa, mutta sitä siis kattoo, nyt tällä hetkellä sitä on kattonut noin 990 henkilöä. Että ihan muutama tyyppiä sitä on kattonut, ja mun piti tehdä chesti muistaakseni viimeksi, ja teinkös mä sen jonnekin tänne. En mä tainnut tehdä. Mutta siis kuitenkin sitä ihan muutama tyyppi kattonut, mulla ei oo puutakaan, voi säätänä. Mut niin. Niin, sitä kattoi muutama tyyppi ja niin edespäin, bla bla bla. Bla bla, hei opikin. Niin, kuitenkin, niin sitä ajattelin, että vois tehdä ehkä sitten, kun iskee taas esim. 400 tai 500, jos ne joskus tulee, hui saatana. Niin ajattelinpä, että teenpä sitten uuden taas tommosen jonkun tyyliin se sama video, tai se video. Jotain saman tyylistä. En ehkä ihan niinku just samanlaista tietenkään, mutta niinku saman tyylistä joku sellainen, että pelaan jonkun tyypin kanssa YMS, ihan jotain joku striimi ja sitten siitä ottaa jostain tietystä asiasta kaikki highlightit YMS. Että ajattelin, että jos semmosen tekisi sitten uuden, sitten kun iskee tosiaan se 400 tai 500 subia. Ja muuten kuuluu vihollinen erittäin lähellä tällä alkaa. Moi. Ai. Noin. Oliko tuolla hämähäkki? Täällä onkin kuuluu ihan jumalattomasti. Katsotaan pitää dirtti, että päästään tuonne ihan ylös. Tosiaan mulla saattaa nyt ääni kuulostaa vähän oudolta, kun mulla on joku... En minä tiedä, mulla on varmaan kipeäksi tulossa olen tai jotain muuta vastaavaa, kun... Tuntuu, että koko ajan on niinku ääni tämmönen ärsyttävä. Tuntuu, että kurkussa on koko ajan jotain paskaa ja... Tälleen, niin varmaan nuhaa. Tai kipeäksi tulossa tai ihan pitysti muuten vaan räkää kurkussa, en tiedä. Kuitenkin ei ole kovinkaan mukava puhua ja silleen. Tää vois ehkä juoda teetä. Se auttaa. Toivon mukaan. Sais luvaa auttaa, vittu se ei auta, niin mä heitän sen seinään. Tosiaan, arvo mitä mä teen. Mä teen tämmösen hienon jutun. Save. And quit. Texture packs. Defaultti. Kiitos. Ei tuonne, kun tuonne. Noin. Nyt mä en luulisi lakiittavan niin paljon, mutta mä vaan näyttäkö vähän ärsyttävämmältä verrattuna siihen äskeiseen. Itse tykkäsin paljon, tai tykkään, tuosta Misas Realistic Packista. Realistic Packista, se on vaan jotenkin semmonen mukava. Jos mä itsehän näyttäisi melkein mitään, mulla aurinko paistaa oikein sopivasti tähän näyttöön. Niin on vähän hankalaa nähdä, ja mulla ei ole mitään tietoa, missä päin se kotiin oikein on. Jossain katsotaan tuossa noin. Tuossa on tosiaan vettäkin lähellä, ei tarvi tuon kauemmas mennä, jos aikoo tehdä jonkun farmin tuonne alas. Onko mulla nyt se puuta tarpeeksi? Onko tätä nyt aika paljon tuota puuta? No, voisiko tuo käydä chestin tekemässä nopeaa ja mä ensin menen katsomaan skypeen, mutta tämähän onkin video, eli enpä menekään katsomaan skypeä. Niitä ei tehdä kuin elokuvissa, eikö striimeissä siis. Voisiko ehkä nämä hakata helvettiin? Elää tulee maata sille. No mitä? Tänne voisi tehdä jonkun nukkumahuoneen, olisikohan mitään. Tämä näyttää oikein mukavalta. Mukavalta semmoiselle joku varasto tai nukkumahuone. YMS, tuonne kyllä pitää työntää. Vitti, mitähän mä tuohon oikein työntäisin. Työntää vaikka... Mä pysyn vittu sit. Tätä. Ihmekiveä. Se kyllä pitää tuokin työntää täyteen. Haluan mitään tommosia rumia. Mitä toi on dirttiä näkyviin tänne. Mieluummin laitan tällä cobblestonella koko seinän umpeen tuosta noin ja hyi säätänä.
Siinä on lisää taperana dirttiä. Hus! Tää on mun koti. Mikä pois? Vittu, siellä on lisää. Siellä on lisää. Noin. Sitten vois tuon tukki tuosta noin hienosti. Noin. Ja jos tukkis vielä tuosta niinku... Noin. Ja työpulta mennä pois. Tästä tuleekin sitten mun nukkumahuone. Tohon tulee kaksi chestiä, noin. Tai siis chesti, yksi iso chesti. Kaikki turha... tilpehöörit. Sinne niin! Muitten pervoisikaa juhlimaa. Sitten vois... nopea ehkä käydä nyt on vasta kyllä mukaan ja teijät vois ottaa mukaan. Nyt käydään nopea jossain tuolla... Tuolla. Jos täällä olisi se kaivos, mä en muista oliko täällä se oli täällä se se oli tällä puolella on se tunneli, minne mun piti mennä. Muistaakseni piti mennä. Oliko se täällä? Taisi olla täällä ihan perällä. Eipä ollutkaan. Olikohan se sitten täällä. Täällähän se olikin, täällä näin. Minä en unohda ihan kokonaan. Onko minä käynyt tuolla mitenkään syvälle? En ehkä nyt ollenkaan täällä alhaalla. Sähän on hieno. Mitenkään syvää tämä on? Hei, tuolla on ironi. Mitenkään syy... Tämä taitaa olla ravine. Tai... Aha, no siellä on laavaa, siinä on kultaa, siinä on lakipiikki. Lakipiikki! Mulkku. Mut siis asia, tää näyttää aika... Suht isolla paikalla näyttää tämä kyllä nyt. En tykkää. Liian iso paikka. Menee torcheahan saatan asti tänne kyllä. Kultaa. Kulta onpi hyvästä, mutta multa onpi pahasta. Ja tytöt tykkää poista ja pojat tykkää pervoista. Noin. True story, eikö mitä? Onko sieltä jaksanut ottaa? Tässä on aika jaksamaton olo tällä hetkellä. Jaksa oikein mitään ottaa. Kyllä nyt jonkun kuhi saatana kulla yömmäs tämmösen jaksaa ottaa, mutta ei mitään tollasia. Mitä ikinä siinä olikaan, minä muista koalia. Mitä koalia jaksa ottaa. Toivokko mä löydän vielä ulos täältä paikasta nimittäin. Näin mä kyllä kovin syvällä ja mitä vittu, missä meillä oikein on. Kerralla vaan ympäri ämpärittää paikka, niin eiköhän mä joskus täältä löytä pois. Tai jonnekin. Aika... umpikujainen paikka näyttäisi olevan. Oliko tämä se paha paikka? Tuossa on tuota goldia. Elikkä minä onkin tässä ihan just siinä, missä minä äskenkin olin. Kyllä. Juuri siinä minä tälläkin hetkellä olen tässä näin. Mutta tosiaan torstai. Torstai on tänään. Huomenna on perjantai. Ja silloin alkaa viikon, hui saatana. Viikon loppu. Ja viikon loppu on hyvästä. Siellä on mulkku. Mulkun lomia ei halua mennä. Koska on taas kusipää. Se ei syö perunnon muussa, niin sen takia mä se luo haluan mennä. Mene! Juokse! Noin! Puskii vittu. Tekä tukkimassa. Tulla laavaa taas. Miten täällä on näin paljon vettä? Näin jumalattomasti vettä. Ja täällä on laavaa, noin siellä. Joo, vittu, en tää kyllä syvemmälle mennä, kun mä kohta eksyy. Tuo laava voisi antaa olla tuossa, ai saatana. Kiitos veteen, noin. Tuo voisi antaa olla tuossa tuon laava, että mä veden ainakin annan olla, tai muuten minä kuolen tuohon laavaan vielä joku päivä. Kun ei eksäs torchia kuluttaa tuohon laava-alueella, mutta pitäis lähteä poispäin tälläkin. Mä olisin ehkä tuota ironia nappasta mukaan muutama blokin. Tehdään vaikka armorit siitä, kun mulla nyt ei näköjään oo armoreita. Mä en muista, että minä olisin tehnyt ne, mutta ei sitten. Siellä jatkuu toiseen paikkaan. Jospa vaan otetaan tätä ironia vähän matkaan tästä näin, niin sitten päästään tekemään iron armorit. Oikein mukavasti. Kätevästi, hienosti. Ja voisi tehdä kyllä kultakypärä, jos mulla on tarpeeksi kultaa. Mä aina teen kultakypärä jostain syystä. Se on jotenkin niin hieno. Kulta-armorit on varmaan niinku hienomman näköistä kaikista, mutta silleen niinku ne on mukavimman väristä, mutta silleen niinku... huono, kun ne ei kestä mitään. Kyllähän ne tietenkin suojaa sua niinku enemmän kuin esim... olikohan se suojako ne sua enemmän kuin Iro-armori? Mutta ne ei kestä läheskään niin paljon. Not even close. Sillä on taas helvetin graveilia, ärsyttävää paskaa.
On tullut sitä ironia tässä paljon, mutta en mä tuonne jaksa hyppiä vielä, mä haluan pois täältä. No, nää sillä on mulkku. Lähetäpä pois. Seuraako se mulkku? No ei. Kohta kuuluu tsss, boom, perkele! Mitäs täällä on? Onks mä käynyt jo täällä? Täällä on tätä laavaa ja vähän lisää lagia. Oikein ihania nuo lagipiikit, kyllä minä en äly, mistä helvetissä oikein tulee. Kun mun kovalevy on niin täys kusipää, että se ei... No menee nyt. Että se niinku ei pysty lataamaan tarpeeksi nopeasti tätä juttua. Täältähän minä taisinkin tulla tänne koko paikkaan tälle ylhäältä. Takaisin kotiin! Kotio, kotio! Kontio, saatana! vittu, minun kurkku on kyllähän peruna. Perunnu muussa ja tullut liikaa syötyä, niin sillä on jotain shaibaa tuolla kurkussa. No, menee. Kyllä huono uimari tämä jätkä, kun ei pysty suoraan ylävirtaan päin, tai niinku alavirtaan ylöspäin uimaan. Kyllä minäkin en pysty uimaan helposti tälleen ylöspäin, vesiputtokseen ylöspäin. Helppo homma. Ihan helppo homma ja silleen ja tälleen näin. Olikohan tällä mitään jännää? No en mä tuonne halunnut kyllä mennä. Tuonne, niin tosiaan tuohon mun piti tehdä se monster killer bomber mulkun. Jaa! Hyväki jätki. Etkö nyt mietiä mitä mä teen? Iron golemin. Sitten mä laitan sen tuonne huoneeseen, mä teen siihen oven. No niin, siinähän on. Mulla on ihan mestari, master plan on nyt meneillään mulla. Iron golemi, uisken teli vessä, se iron golemi, uisken teli vessä. Ja perunamuusi, perunamuusi, tikidildin, perunamuusi, perunamuusi, tikidildin. Paras laulu, paras laulu. Sitten, vittu, kuka Beethovenin perunoitten jälkeen. Pitäis laittaa kurpitsaa, siellä on sikaa. Sikaa! Eiku siitin. Kyllä. Sanoin juuri siitin. Vituttaako Namino Mino? Ei nu oikeesti. Ai vittu, mä en muista kyllä kohta enää. Voi vittu. Mulla oikeesti on niin helvetin huono muisti. Mä en muista ikinä, että minne päin mä oon lähtenyt. Ei kovin kauas uskalla lähteä tästä kodista. Kovin kauas tästä kodista. Sitten kun ei yhtään tiedä, miten iso tämä on tämä... Mikä tämä on? What? Miksi tätä sanotaan? Tämä viidakko. En tiedä yhtään miten iso tämä paikka on, niin ei kehtäisi kovin kauas lähteä. Jos kyllä laittaa tänne ennenkin korkealle, esim. Tuohon noin tollasen. Aha, tässä oli se vesi. Tuolla on vuoria. Ei näy kurpitsoja kyllä missään. Ei kurpitsoja, eihän minä tässä aloitin etsimään. Ai. Sattui kamalaa, hirveä lakipiikki! No ei. Mees nyt. Ylös, no pian, koisimaan. Aamuja, iltaa, päivää, yötä, koisimaan. Sillä on kissa. Yliarvostettu sekki, siellä on lihoa. Lihoa! Noin. Aika vähän kyllä antaa lihaa silleen, kun tietää, että ne on lehmät antaa niinku aina jotain, ainakin kaksi heivaa sitä lihaa sulle. Se on aina hemmetin hyvää silleen, kun tietää, että niiltä saa aina jotain mukavaa, kivaa, hienoa. Huomaa, kun täältä ei oikein saa kurpitsaa. Mutta kyllä vähän tehdä tämmösen merkkejä tänne ympärisen, mä sitten osaan olla täällä ympärisen. Ja ei spamnaa möllöä niin paljon tänne, kun tekee vähän tämmöstä kartoitusta tänne. Joka auttaa minua sitten liikkumaan täällä vähän paremmin. Ainakin yöllä sillä, että en mä nyt päivällä varmaan täältä löyä yhtään minnekään. Mä nyttenkin itse asiassa taisi jo hävittää minun kodin, mutta no. Ei, kyllä mä tiedän, ettei sitä on veden tuolla puolella ollut, eli se on varmaan jossain täällä päästä. Kun näkyy semmonen... Olisiko se tuos? Jotenkin tuo näyttäisi aika hyvin siltä. Kyllä tähän ympärille tämmönen kunnon juttu, että varmasti perkeleen löyhän tänne. Varmasti löytänyt, mutta joo, tosiaan ei ollut, voisin lopettaa tähän tästä tämän kuvaamisen. Tämä on ollut noin joku ehkä lähemmäs 15 minuuttia tämä video. Että muistakaa tykätä ja subata ja niin edespäin, kommentoi ja
että nähdään sitten seuraavalla kerralla. Toivon mukaan tykkäsit tästä videosta, että oli aika... No ei niinkään iloinen, että tässä ei oikein tapahtunut mitään hienoa, että en edes ironkolemia se on tehty, koska mulla ei ole kurpitsaa. Kurpitsaa ei ole, mutta niin, että nähdään sitten seuraavalla kerralla. Kiitos kun katsoit tämän ja heipä hei.